Joonas Lindroos, hieno voitto tänään. Kerro lyhyesti päivästä. Päivähän oli hyvä, että Citykallahan täällä piti viivalla olla, mutta sitähän jos moottori tuossa just ennen rallia silloin ilmoittautuminen loppui. Ja näin mehän piti vaihtaa sitten pemari tänne alle ja lähteä sillä vähän lyhillä talvikilsoilla vaan, kun en pari vetoa pääsi ajaa ja katkesi kartani tuolla reenissä. Ja kilsat vähissä, mutta yllättävänkin hyvin se meni. Katteltiin tuossa erikoiskoe ykkösen keskinopeutta, niin taisi olla ainakin se avauspätkä melko huikua kyyti. Joo, ja varmaan jos keli olisi ollut parempi, niin varmaan ollut huimemmatkin keskinopeudet. Että kyllä niin kuin kolme viimeistäkin pätkää lunta tuli niin paljon, ne oli hienossa kunnossa eilen nuotituksen jälkeen, niin oli tosi nopeassa kunnossa reitti. Mutta kyllä nyt vaikutti paljon tuo lumisaissi. Jämsässä odotetaan jo varmaan oma kotikilpailun alkua, milläs mielelle kotikisaa lähdetään. No ihan hyvin. Katsotaan sitten, että ollaanko Citykalla viivalla vai Pemarilla, että saadaanko se moottori kuntoon sitä Citykasta. Että sitten varmaan ajan sillä se, että vanha mies ajaa tuolla Pemarilla se kotikisassa, niin varmaan autonvaihto on siellä sitten. Isot onnittelut vielä voitosta. Kiitos.